kommentointi ei vastaa pelin ikärajaa. Ja tervetuloa tänne viimeisen Indiscopin pariin. Seurassani on myös Säkö ja Darmio. Hello, hello. Hi, hi. Jee, mutta sitten toisaalta se ei ole jee, kun sitä on viimeinen. Se on, mutta viimeinen on aina paras. Viimeinen on aina paras, ja tämä on myöskin osa mun 5000 tilan spesiaali, että jos Indiscop ei kiinnosta aijaa. Communication error. Näin hyvin se alkaa se viimeinen. Nice lag, guys. Cut! Cut the presses! Mä katson tää eka kisa tälleen, sit katon muu takaa tulemaan takasta taas tänne ja sit se on, toimii. Joo, vähän tommoset calculationia. Ja tervetuloa Ottoon 2 tänne Indiscopin jäähyväisjakson pariin. Ja täällä on 3 ihmispelaajaa nyt tota... Kukana joista 2 pelaa? Moi, me ollaan valmiit nyt. Tää on ehkä parempi tää toinen Otto. Joo, tää on ehkä parempi. Mut joo, tosiaan tota 5000 tilan spesiaalia on tämä osa. Ja tästä illasta tulee meidän osalta pitkä ja teille pitkä monta viikkoa, kun katsotte putkeen näitä osia. Tosiaan osissa tulee juttu tän Tane kautta. Ja päivien erolla tulee sitä aina uusi osa. Tulee juhlausia. Tulee juhlausia. Ja toivottavasti saadaan niinku hyvää matskua kaikille. Mm. Eikä ne on sanoa sinulle kiinni. Mä tiesin niin, että sinulle comebackiin. Oi, mä tuun saamaan mun comebackin tässä vielä. Millä lihaksilla? Please no. Millä lihaksilla raita heppu? Raita heppu. Katsotaan. Oi, noni! Oh fuck. Mut saa siinä se Jesse edessä blokkaamassa. Karma! Karma! Oh, se meni Jesse! Ei tuu, ei tuu, ei karma! Se osuu tuohon, se osuu tuohon. Se olisi ollut hieno, jos se olisi tarvitsisi. See you later, man! See you later. Paljon kiinni. Saat Darmio. Tosiaan taas on niin, että Darmio säkö pelaa vuorotella, mä pelaan koko ajan. Okei. Tää on nyt vielä vähän niinku lievästi antikliimastisiksi, kun meillä on niinku yksi toinen pelaaja vaan tässä meidän serussa. Niin. Mutta onneksi on tietoinen pelaaja. Onneksi on. Se on niinku suurta haastetta antamassa meille. Säkö ja Darmio on sijoittanut vuosia. Insinöörisuunnittelu tähän suureen kissamobiiliin, mikä on meidän tämmönen kultainen valuutta. Tää auto on tota, niin pitkän ja tarkan laskelmoinnin jälkeen tavoitu, oi mikä väistö, näittekö se, se on optimoitu juuri tämmöisiin tilanteisiin. Minä se kolmannen ammuit? Sua päin, joka tulee se snippuun, kun meni lähes. Oi vitsi, mä arvioisin, tää on niin hyvin. Joo. Oh, koska mä en olisi voinut tietää tuolla salamaa edes. Ei niin, sulle ei olisi kenttä. Tai persistä mä menen. Tosiaan antiklimaattinen hei. Liittokat. Ai niin. Joo. Nyt se susta onkin jäs. Alright. Tää on nyt mielekästä Indiscopia, kun näette, että miten ykkössiä vaihtelee. Kiivaasti kahden taitavan pelaajan välissä verrattuna. Miten ykkösiä sä saat mukaan pudas? Ei se ei mun puolesta, kun mun piti heittää sua. Darmio korjaus 3 taitavan pelaajan kanssa, koska Jessehän on tarvinnut yes. kanssa. Älä dissa Jesse. Kyllä mä dissaan Jesse, koska Jesse... Hei. Ei ku ketään ei dissata. Okei, mä dissaan säköisin. Hän on kuitenkin tullut meidän kanssamme pelaamaan. Nyt pitää saada disclaimer. Nintendo-fanit ei, mä nyt sinne kyllä tee mitään. Kyllä mä teen sillä. Ei edustakaan. Miten sä voit edustaa mun mielipidettä, kun mä ja saat sä? Mm-hmm. Mä oon vaan tämmönen kauhea apina. Ton takia Darmio teki itse. Ei, se ei ollut optimaalinen kisa. Siis oikein se... Se jälkeen kun se piranut okay. Lähti osu suhun, yes. Muhun osu niinku 3 kilpeä. Yes, sen niinku jälkeen. Mä otan tän takaisin, sä oot ihan hemmetin hyvä pelaamaan. Kato nyt säköä, vieksit sä jo pystyy. Säkö on vähän tommonen. Kaikki ei voi voittaa. No, samalla ette kuin normaalistikin. Mä muistan tätä. Kato, jee! Yeah. Oi, nyt meillä on Hello! En mä pysty sanomaan helloisin meinaan. Hienot punaiset kakkulat. Yes, nyt meillä on pelaajia paljon. Nyt tulee parhaimmat jäähyväisjaksot yes. ikinä. Let's do this. Muuten Darmio sit, kerro. Kannattaa sit varo sun äänen käyttää, koska me kuvaamme tässä vielä 6 tuntia yli. Juuhuhu. Pidetään desibelit silleen niinku suutkoon normaaleista. Kyllä siis hajoatte, kun mulla rupeaa ääni katkeilemaan ja piikittelee niitä vaan repeille. Joo, Darmio ei saanut säästää sen ääntä. Viimeiset tunnet Darmio. Turpake! Sitten se olisi kyllä ihan hauskan näköistä sekin, kun... Niin. Se on kaikki vaan... For better. Mm-hmm. For mutual good. Niinhän me mennään. Ui.
Keturan kolikko. Mutta tota, tää kun on viimeinen Mario Kart on tää Nintiskappi jakso, niin tota, kertokaas vähän teidän niin Mario Kart 8 muistoja, koska eikö tää kuitenkin teidän eka Mario Kartit molemmille? On joo. Omistatte. No siis niitä harvoi kertoa, mitä mä oon sun luona pelannut sitä Mario Kart 5, niin kyllä mä oon eniten tätä just pelannut. Joo. Onks se ollut mitään niinku, tai miten Mario Kartti nyt on tällaisena ensimmäisenä kertana, kun omistatte sen, niin, tai miksi te halusitte Mario Kartti edes ylipäätänsä, kun te toi ennen kuitenkaan pelannut näitä pelejä? Niin pakko myysimään. No siis, mun mielestä Mario Kartti on vähän niinku semmonen must buy, jos omistaa niinku Wii U. Se on mun mielestä ainoa hauskaa, se niinku, silleen niinku, jos sitä pelaa vähän aikaa, niin sit se niinku pysyy kuitenkin yllättävän freshinä. Mm-hmm. Kyllä tää on niinku silleen ehkä Wii U-peleistä niinku paremmasta päästä. Joo. On, siis mun mielestä Nintendo on käyttänyt tosi paljon polissia tähän näin, että niinku näyttää hienolta, että on kiva pelata. Jos sä oikeesti osaat pelata, niin se on ihan erilainen niinku semmonen, että sä pelaat sitä ekaa kertaa. Ja tässä on niin paljon syvyyttä ja kaikkia mahdolliset salarit ja kaikki haastavat reitit, niin... Niin, ja sitten tässä on kanssa sekin, kun niinku Darmion kaltaiselle noobipelaajalle, että tota, kuitenkin noobitkin pärjää ihan niin. Semi-hyvin. Niin, siis sä voit olla ihan sysikakka ja silti päihittää kaikki, jos sä vaan saat pulla. Kaikki tähdet osuu kohdalla. Niin. Eikö tota, ostitko sä sekä ekana 3DS vai Wii U? Mulla oli ekana 3DS. Eli toka Nintendo-konsoli sulle. Joo. Siis mähän olisin voinut ostaa niinku Mario Kart 7kin. Niin. Mut sit mä en sitä jostain syystä ostanut. Okay. Niin sit tää oli niinku eka Mario Kart, mikä mä oon oikeesti paljonkin pelannut. Joo. Ja eikö Darno ole kolmas Nintendo-konsoli? Eikö sulla ole Game Advancekin? Joo, mulla on ollut näitä käsikonsoleja. Niin Game Advance ja DS vissi. Joo, ja... Joo, kyllä. Mä en vaan fokus tässä näin! Mitä? Fokus mennä, kun pitää puhua syvällisesti. Pitää keskittyä puhumiseen ja puhustata samaan oikoon. Oliks Mario Kart 7 eka niinku käsikonsoli Mario Kart? OI! SE ON SIINÄ! Voitit mutkin, what the fuck? Aika liki. Super Circuit tällä eka käsikonsoli. Aa, niin olikin nyt, joo joo, nyt kun sanot. Kyllä. Tässä toi DS-säkin vielä ja... Niin joo, Nekomobiili antaa voimaa, se on ihan näin hyvin mä tiedän näin käsikonsolien Mario Kartin. Joo, en mä mullakaan mitään haju niistä. Mun mielestä käsikonsolit, ne on niin hienon näköisiä, niitä on kiva, kun sä voit pelata kavereiden kanssa. Miltä muuten teistä tuntuu nuo tota, retrokentät sellainen, kun tota, teillä ei ole mitään kokemusta niistä? Vois mun mielestä on ihan himputin hienoa. Mulla on mä oon pelannut sitä Mario Kart 5 ja sitä Rainbow Roadin jonkun verran jollain kanssa. Niin, siis tää on niin huippu tähän tehty se uusi versio siitä. Mä tykkään siitä tosi paljon. Mutta Mario Kart Wii Rainbow Road ei ole tässä pelissä. Eikö? Se on se Mario Kart 64. Niin. Sitä mä tarvitsen, mutta se on retrokenttä. Se on totta. Sä et ole pelannut Mario Kart 64 meidän kanssa tai mun kanssa. Kato, meillä on kaikki slotit täynnä. Oh my, what the f... Japani! Kyllä, Nagano! Se on silti suomalainen. Se on silti suomalainen. Se puhuu suomalainen. Se trollaa. Sanakin on kommentoinut mun videoihin suomeksi. Mitä jos se on salaa japanilainen, se puhuu suomalainen? Voi se olla. Se voi olla. Niin. Mutta sitten se voi myös olla suomalainen, joka on ostanut Japanin import-konsoli, että pääsee pelaamaan jotain Japanin eksklusiivi tai jotain aikaisemmin tai Japanin peli tai jotain. Tai sitten se on vaan japanilainen, joka on muuttanut, tai suomalainen, joka on muuttanut Japaniin, tai suomalainen, joka on vaihto-oppilainen Japanissa tai jotain tämmöistä. Tai sitten se on japanilainen, joka puhuu suomea yksinkertaisesti. Mutta se pitäisi olla kauhean nörtti, jos se on oikeasti japanilainen, mutta me todistetaan ja katsotaan siitä, mihin siitä on. Jos se voittaa, niin sitten annan sille kaikki propsit, se on japanilainen. Kyllä se on näissä kisoissa pärjännyt aika hyvin, jos mä niinku muistan. Jessekin on täällä vielä, jee! Ei vitsi, Bowser käsissä veit mun kilöä. Bowser on vähän semmonen. Mitä te odotatte eniten nyt tätä 5000 tilan spesiaalilta? Onnistumista. Mitä on rinnan nyt onnistu koskaan? Ainakaan videoiden tekossa. Ooooooo! Kieltämättä Darmi on just ehti tulla tähän niinku Mario Kart-osioonkin. Mä olin ajoissa alusta loppuun asti. Saapui paikalle 14.56 ja Nintiskappi alkaa 15.00. Niin, 4 minuuttia etuajassa, ajatelkaa. Oli se vähän tiukka, kyllä meinas itku tulla, kun luki viesti, että joo, tota, mä tuun siinä 14.15 aikaan. Meinas tulla Nintendofanit tälle miehinen itku siinä, että Darmi ei nyt tuukkaa sitten. Mut se ei ollut maskuliininen itku, vaan se oli semmonen herkkä onnistumisen itku. Ilon itku. Ilon itku, kun sä tuu vaan? Ei, kun mä tulin. Semmonen ilon ripsautus. Se oli. Mulla on vieläkin tosi itkuset silmät siinä.
Mm. Onko Arden? Spruuttaa sitä! Ei, ei saa spruuttaa, nää pitää ampua hyvin tarkasti. Et. Ei! Mitä sä teet? Sun piti spruuttaa tänne! Jos me spruuttaa ne, niin älä itke siinä, opetta ne pelaamaan. Sit ne vaan osuu kaikki yhteen tyyppiin. Sulle varaa puhua mulle, hei, 9-4. Joku spruuttaa mua. Hyvä. Spruuttia sinne, niin. Mikä on paras asia, mitä te pystytte spruuttaamaan kehostanne? Sylkeä. Räkää. Sä kysyit. Sä olisit vastauksen siihen. Tekö keksit takaisin vastauksesta? Mä en olisi keksinyt noihin vastauksesta. Mä olisin keksinyt mua jotain paljon pervoa. No mä tiedän. No, joo, mä sen takia sä yritit saada. Sen takia sä haluaisitkin kysyä sitä. Niin haluaisin. Mä oon ylpeä teistä, mitä pystytte sitten. Koska oikeesti aina kun sä joilla avaat sun suun, niin mulla niinku rupee aivot raksuttaa semmoista niinku comebackin materiaalia. Juu, vastalauset siihen niin. Pervoon. Heti semmoisia kaikki kaksimielisiä juttuja, mulla on aina semmoinen niinku joku, johon mä pystyn niinku pakittaa itteni. Oot sä tosissas 8. 9. Älä nyt, kyllä mä oon 10. Mun kisat ei oo mennyt ihan putkeen. What is wrong with you? Mä en tiedä, siis se on aina kun mä tuun näihin niinku mukaan. Mhm. Niin mä pelaan ihan surkeesti. Tai sit tapaa oikeesti. Mutta eikö se aika hyvin, jos sä tuut viimeisenä, niin et sä kestät kaikista pisimpää? En mä ymmärrä, mistä puhut. Second defense taas lähtee laukkaamaan. Mm-hmm. Otetaan Mario Circuit. Otetaanko? En mä tiedä. Se on ihan. Oi ja... Waterparkki näyttää menemään. Mä pystyt, et sä ehdi siihen! Nukuu noin kaikki äänestä, eli nopeasti mä kiinnitän katoa. Emme kyllä niitä syytä, mä otan täällä mahdollisimman monta kenttää. Kyllä, oi, sieltä tuli loistava valinta. Mario Circuit suoraan Darmion pyynnöstä. He osasivat lukea mun ajatuksen. Mä lähetän teille telepaattisia onnitteluita tästä. Meidän pitää muuten jossain vaiheessa antaa shoutoutin noille kaikille. Johanne Saksu, miksi soitti Lilipokaa, Finmax? Tilunilupokaa. Joku Digibox 11. Muut mä en ehtinyt, katsotaan ensi kisassa sitten, että ehditäks mä tämän niin. Mä pystyn lukemaan tästä Gamepadista. Aina sä pystyt lukemaan, anna shoutoutit. Siellä on Finmax, se on ihan tuttu äijä. Johannes, en tiedä. Arde Rito, Johannes Kulpoi, Kugi, sekin me ollaan nähty useamman kerran, Miksu, sekin on tuttu, Klipoka, vitsi kun nuo nimet vaihtuu koko ajan, niin täytyy sekaista katsoa. Siellä on Jesse, siellä on Digiboksi ykkönen, sori. Sitten siellä on Aksu, sitten siellä on Jolle, sitten siellä on mä. Siinä oli kaikki. Saatko ihan varmasti kaikki? Olen tarkistanut. Ja ei se kuin Chrisseri vielä. No nyt on kaikki. On se ihan varma. On ihan varma. Aivan varma. Jos säkö unohti jonkun teistä nyt, jotka olet täällä, niin säkön kanava on Mr. Sandersoni. Voitte mennä sinne tekemään tappouhkauksia. Kiitos. Kaikki on lämpimästi. Ja myöskin videon descriptionissa on linkki Google Mapsiin, missä on säkön osoite, että voitte myöskin sinne lähetellä pommeja. Se on kyllä vähän en mä kyllä sanokaan. Niin haluatko sä oikeesti jatkaa tätä? Mä olisin sanonut jotain, mikä on aika pelottavaa, mutta sitten mä ajattelin, että jos mä sanon sen, niin se spoilaa vähän, missä päin sä asuu, niin mä en ehkä halukkaasti sanoa sitä. Joo, ei kannata paljastaa, että siellä asuu semmonen mies. Nimeltä Säkö. Muuten mulle lähetetään niitä semmosia niinku California chili peppersia, mitkä on niitä kuumimpia juttuja. Se on se pahin asia, mitä sun lähetetään. Se on se paras asia, mitä sun lähetetään. Oikeesti saat vaan koiran kakkaa pusseisiin. Mm. Se on muuten kans kiinnostavaa, koska mä oon ollut postissa töissä, niin se on välillä lähetetään mielenkiintoista. Kerran se lähetettiin kirjekuoressa mehiläisiä. Joo, tämän mä muistan. Se on niinku siis mehiläinen kirjekuore. Siis mehiläisiä. Se on niinku kirjekuore, joka surisi tosi paljon. Se mä olin, mitä hemmettiä. Täällä oli, että se luki päällä, että sisällä on mehiläisiä. What the? Silleen niinku, älä avaa, please. Sellaan niinku, kuka keksi tän mail order ampiaisia? Niinpä. Onko se niinku semmoisessa kirjekuoressa? No, se oli vähän semmoinen kovempi kirjekuore. Semmoinen, ettei sitä voi niinku litistä kuoliaksi kovin helposti ainakaan. Mut se ei ollut mikään semmoinen niinku pieni laatikko tai mikään se. Ei. Mitä? Kukaan on kattonut, että ne selvii siellä oikeesti. Kyllä se vissi jotain ilmanreikin tai jotain, en mä sit tiedä. Mä en sitä ihan kunnolla nähnyt, mutta mä kuulin surinaa ja... Tilaa koira, lähetämme sen viikon kuluessa kotiisi. Kirjekuoressa. Niin. Koira palasi. Se olisi tosi siistiä. Saa koiran luut ja erikseen. Olet sä 8. Kyllä se nyt 2 jää parempi kuin meidän viime kierroksella. Mutta... Niin, ja siitä kuolivat paljon 12 jossain kohtaa. Se alkutunkoksen jälkeen. Sä muistit sanoa kaikki nimet? Ei muistinkin, totta kai mä muistin. Muistinkin sanoa Aksu? Sanoin. Okei, hyvä. Meillä on videomatsku, mistä voit tarkistaa. Niin, mä en kuullut Tilipoka. Tlipoka. Tlipoka. Sanoin sen. Oikein Tilipoka. Tlipoka. Tilipoka. Tlipoka. Chilipoka.
Se Darmio, se ei ole kovin hyvä juttu pilkata muiden nimiä. Randomi. Se on vaan vaikea nimi. Pilkkaaminen, mistä mä sanoin, että se on paska. Ei hevetti Piranha Pipeline. Lausut Lipokanin japaniksi. Tulitte Lipokkaa! On tosi rasistista. Joo. Tän takia me ei tykätä Darmiosta. Mitä sä olet siinä? Eikö sä halua puolustaa itseäsi niinku millään tässä? Ei mun tarvii. Mä oon onnellinen oma itseni. Sä hyväksyt nää totuudet. Ei. Kaikki tietää, että olette ihan semmosia kassuimia. Go! Ja nyt mä otan tavoitteeksi, että mä pääsen vähintään viidenneksi jaksi. Yeah. Ootteko te muuten huomannut, että toi Finmaxi käyttää samaa hahmoa kuin Indis, että sillä on aina Pinkki Yoshi? No siis, kyllä mä oon huomannut, että se käyttää Pinkki Yoshi, mutta mä en sitä ajatellut, kun mä tänään valitsin hahmoni. Kuitenkin mä oon yleensä pelannut Miillä ja sit mä oon pelannut jollain muullakin hahmolla ehkä. Eikö sulla ole, mä muistin sen, että sä oot aikaisemmin käyttänyt Pinkki Yoshi? Kyllä mä aikaisemmin oon käyttänyt, mutta en mä aina oon käyttänyt. Joo, mutta aika usein. Niin sitä just, että se on niinku yksi top pikki. Oi, aika hieno! Mä en tiedä, miksi mä tykkään pinkistä väristä. Se on semmoinen metroseksuaalinen valinta, se on ihan hyvä. Pinkki on semmoinen tosi hyvä miehinen väri, niin sen takia. Siis se on semmoinen niinku... Mä ajattelin sitä ikään kuin sarkastisena värinä itselleni, että sen takia mä tykkään siitä. Tai alun perin se oli sellainen, niinku, että otetaan nyt pinkki, se on niinku hauska läppäväri tälleen, mutta nyt mä niinku tykkään siitä. Oh fuck. Nyt tulee kilvestä noin. Ah, se oli sun kilpi. Ai. Se taas punainen. Aja kissa mobiili, ei taas punainen. Okei, mä ajattelin, että tulee toinen. Sinne lähtee kilpi. Oh yeah. Tää on kyllä tosi kiva katsoa gameberitkin olla esiin takia. Siis toi on niin huijaamista, jos sulla on niin se. Niin on. Mut se on jo käsikonsoli Mario Kartista tuttu. Niin on, joo. Mut se on silti huijaamista. Tuo niin, miettii vaan, että vaan yksi pystyy tekemään sen, koska Nintendo ei tuonut toista gamepaditukea. Mikä hän lupasi. Missä se on? Se on niinku kukaan ei varmaan enää muista sitä. Niin, Nintendo vaan siellä, joo, pistetään tuonne maton alle tää juttu, niin ei kukaan muista niin sitä. Koska siis se sanoi silloin, että tulevaisuudessa Wii U tulee tukemaan kahden gamepadin yhteen tai niinku yhdessä konsolissa kaksi gamepadia, ja mutta missä ne sitten on ne pelit, mitkä tukee sitä? Oi, että toi oli hieno. Mä käytin kultaisen sienen, sit mä menen niinku sen oikaisen tosta lopusta, sit mä menen semmoset pienet hyppyrit, mä ländään suoraan vihreä kilpeen niinku syliin. Se oli niinku 10 pistettä se. No niinku. Hei, sä oot 10, sä et oo viimeisenä. Ei, mun piti olla se 5, oota mä pystyn siihen vielä. Juu. Juukelispuu. Mä tarvin sen yhden niinku bullet pilli. Sit se on siinä. Ai sillä! Mä tarvitsen yhden bullet pillin. Elikkä sä tarvit sen huijaavan. Ei tähtikin, tääkin on ihan hyvä. Aja sit keskiä. Hyräile sitä paremmin. Ensi loppu jo. Se oli semmonen venäläinen versio. Hei! It's a Russian star! Kaniin, 8, fuck yeah baby! Ja se viiden parhaan joukko, jotta onnistus. No, se ei se onnistunut vielä. Päästetään 8, miksi se on niinku... Onko tää mun paras sijoitus tähän? On joo, se on niinku katunnoston arvoinen suoritus. Kun sä kuudessa olit silloin kun oli kolme ihmispelaajaa ja loput komputtereen. Mä olin ylpeä susta. Säkö. Not proud of my performance right now. I'm proud of you. Sä et ole meistä se paras pelaaja, mutta me ollaan silti ylpeet susta. Kiitos. Darmi on saanut kenttä. Random. Muumuumedossa. Mäkin olisin halunnut muumuumedossa. No mut kaikki muut laittoi muumuumedossa. Se on, antaa vähän tasotusta vähän todennäköisyyksille. Hei, nyt mä en kommentoimaan! Good luck! Yes! Oi! Joku ei ole päättänyt. I'm excited. Hyvä. Nyt kaikki spämmi, kun se uusit me ehitään. Mäkin kaikki tajus sillä lailla, hei kerrankin me ehitään, kun se uusit me lähti pois. I'm using motion controls. Ei just tulee Bowser-käästä uudestaan. Toimata kun mä sanon I'll catch you next time, se on aika niinku surullista ajatella, että I'll catch you next time, koska seuraava kertaa ei periaatteessa kuitenkaan ole. Et jos sä tulkit se niinku, jos mä sanoisin viimeisessä kisassa, että I'll catch you next time, se olisi tosi Se ei niinku ikuisesti ajoiksi roikkumaan, vähän niinku se cliffhanger-elokuva. Se on kyllä cliffhanger, sit kaikki katsotaan, että tuleeks vielä lisää, tuleeks vielä ikuisesti. Niin, tää on sellainen, että ehkä sieltä tulee Nintis Cup Anniversary Remedial muisteluhetki. Mut siis mä en tiedä, kaikki ei varmaan tiedä minkä takia Nintis Cup lopetan, koska mä sanoin sen niissä Q&A-videoissa. Mut siis sen takia, että haluu ehkä sitten... Maailmassa liikaa nälkää näkeviä lapsia, niin Nintis käyttää sen ajan niiden tukemiseen. Sekin kyllä, mutta haluu ehkä siirtyä vähän muihin peleihin välillä.
Tota, no, millä sä korvaisit sen? No siis tällä hetkellä mulla ei mitään korva suttu. NSX, jos kun tulee sitten uusi Mario Kartti, niin Nintis lupaisi pelata sitä. No kyllä mä totta kai lupaan pelata sitten, kun NSX tulee uusi Mario Kartti. Ui persikan kukkaleiti. Ainakin nyt ne blindina, ne kupit. Mut siis sellai, että tota, en mä niinku muutenkaan pelaa Mario Kartti oikeastaan enää ollenkaan muulla kuin niinku sitten, kun mä tänne kuvaan niitä. Mutta eikö se ole semmoinen kiva niinku bondausmomentti niinku ihmisten kanssa? Niin. Silleen, että sä osaat kaikki kentät ulkoa etuperin takaperin ja saat niinku jotenkin mestari siihen. Mutta sitten kanssa sit siinä on se, että tota, niinku, tota, jos nyt ihan rehellisesti sanotaan, niin osallistumismäärät ovat laskeneet aika tasaisesti. Älä, nyt on täynnä! No nyt tää on, koska niinku, tämä on viimeinen kerta, niin. Mutta siis sitä aikaisemmin oli, että siellä oli ehkä mää ja sitten jotain monta, tota, monta, mutta siis jotain ehkä kolme muutakin. Tämmöstä. Mut sit tota, niin, en mä tiedä, ei varmaan mulla tai niinku muutkin ihmiset ehkä haluu siirtyä tästä eteenpäin, joku minä, niin tota, ei sit ollu osallistumismäärät. Et sit kysyny heiltä, et haluuks se siirtyä eteenpäin, niin. Niin mä oon nyt se pahiste, se on. Niin joo. Niin, no eiks mä aika hyvä työtä tehty sekään kanssa, mä oon nyt se pahiste. Mut siis suurin syy nyt sit se, että tota, tai se oikeastaan, että tota, niinku just, et haluu itsekin ihan siirtyä muihin peliin. Niinku, tämä on kuitenkin 2 vuotta he on pelattu. No periaatteessa... siis kysyn, että kauan sulla on ollut tämä niin Nintis Cup? No siis periaatteessa vuoden, koska mä olin se toisen vuoden armeijassa, niin. Mutta niin kuin, 2 vuotta niin kuin virallisesti tämä on ollut. Se on aika pitkä aika kuitenkin. Mm, ja on niin kuin vuosikin, mitä se on niin saati pyörinyt. Sä olet mäkin armio, et oo fucking serious. Sä et edes mennyt maalia. Noobit! Mä keskityn näihin juttuihin niin paljon, että mä en pysty jo pelaamaan. Näytä sä paremmin. Niin, näytä nyt paremmin sit. Se oli vaan hauska. Se oli vaan hauska. Mikä kenttä? Viisi ja kaksi. Randomi. Vaan yksi pelaaja voi olla 12, se on sinänsä saavutus. I'm excited! Oi. Mut siis niinku, vaikka tää on viimeinen Nintendo-kappi, se postasi sitä mahdollisuutta kuitenkin, että joskus ehkä tulisi joku, tota, niinku, joku yksittäinen Mario Kart-turnossa tämmöstä. Että joskus, jos ne on... Miksi te muuten Smashissa, kun pystyy tekemään online ladder-matcheja? Miksi et sä muuten tee semmoista? En mä tiedä, mun pitää aika vähän tutustua, miten se toimii. Voisi ehkä joskus tehdäkin. Teet semmosen ja... Kun siihen mäkin voin tulla mukaan kanssa. Mhm. Tää voi. Nauraa vierestä, että mä voin tulla putoamaan ensimmäisen kierroksen antamaan ilmaisen luovutusvoiton kaikille halukkaille, koska... Mä en osaa Smashia. Paitsi itemifightteen. Jota me tullaan näyttämään tämänkertaisessa 5000 tilan spesiaalissa. Tuleeko se sinne? Tullaan opettamaan teille meidän oma keksimä pelimoodimme siihen, joka on tosi hyvä partimoodi, varsinkin niille henkilöille, jotka ei osaa Smashia kunnolla pelata. Niin, ja tykkää siitä pelistä muuten niin kuin silleen. Se on mun ja Nindiksen hioma silleen, koska Nindis oli ylivoimainen. Niin, koska mä niin kun voitan 100% ajasta Darmion. Siinä niin, me keksittiin joku semmonen oma pelimoodi, missä meillä on equal chances voittaa. Vähän niin kuin lottoa pelaisi. Se on hauskaa ja monipuolista. Niin, ja sitten se kanssa opettaa vähän niin kuin esineiden väistelyä ja mitä esineet tekee sun muuta. Se on niinku, siis oikein koukuttava tämmönen hyvä kasuaalinen hidastemposempi smashi. Tai siis niinku partimoodinen smashi. Totta. Mutta se toimii vaan kahden pelaajan. Oh yeah, fuck. Sori, mä söin toihin tyyliin. Se tullaan opettamaan tämän spesiaalin aikana jossain osassa. Että odottakaa sitä vaan. Ja sitten mitä muutakin tässä osassa tulee, niin Q&A on tulossa ja sitten on tulossa myöskin, ainakin tarkoituksena olisi kuvailla vähän tuota E3-mielipiteitä. Ja... Mä voin vastata teille ihan tästä näin alkuun tämmöisiin tosi painaviin kysymyksiin. Eli vaikka moni ei usko sitä, niin mä oon hetero ja säkö ei. Tota... Haluatko sä ratkaista nällän herran tässä samalla? Säkö, joo, haluatko sä korjata? Mä voin sitten tota niin toi... Haluatko sä, että sun homous on nyt virallinen kanta? Ei. Se on virallinen ihan, se on sateenkaarimies. Voitte käydä katsoa säkö. At youtube.com. Mitä sieltäkö se vastaus löytyy? Säkö at youtube.com. Okei. Kyllä. Ei, mä oon kolmas, nyt mä en voi kustaa tätä. Mutta niin, säkö, oletko hetero vai homo? Kyllä mä ainakin omasta mielestäni halusin olla hetero. Ai sä haluit olla? Sä haluaisit, mutta no, sä et oo. Oi. Ihmisten mielipiteet on vähän niinku konfliktissa tässä. Niin, siis no. kyllä mä uskon, että sä. Kyllä mä tiedän, kiitoksia. Kun sä näytät pikku suomea. Kakkonen, yeah, baby! Mutta kenelläkään meistä ei ole mitään homoja vastaan, se on ihan normaalia. Kaikki saa olla, ketä ne haluaa olla. Niin on, niin ehdottomasti juuri voi näin. Voi olla homoja, heteroja, biseksuaaleja, transseksuaaleja,
transvestiittejä, ristiinpukeutujia. Joo, kyllä, mutta se on tosi outoa, että ennen vanhaa... Eläimiin sekaantujia, anime-katsoja. Totta, niin, se on tosi outoa, kun ennen sanoi homo, niin kaikki vaan repesi, kun ne tiesi, että se ei ole totta ja silleen. Nyt sä yrit pyytelee kauheasti anteeksi, kun sä käytät sitä H-sanaa. Niin, siitä tulee niinku pian niinku uusi N-sana. Niin tulee. Vähän tabu. Se on vähän kuin sanois säkö. Se on vähän semmoinen, niin kuin, että ei sitä halua sanoa. Niin, en mäkään. Se on niinku, aina kun sanon niinku säkö, niin se vähän kylmät väreet. Joo, ja kyllä se vähän kirpaisee sille, tuntuu pahalta aina sanoa sitä. Niin. Niin, no, miksi sä jatkatte sen sanomista? Sä oot valinnut niin paskan. Niin. Ei se mun ainut nimi ole. No, mikä on sit sun oikein nimi? Daniel. Kyllä. Daniel tai Darmion nimi on Säkö ja Säkön nimi on... Daniel. No mitä sä olet? Darmion nimi on Santeri ja Säkön nimi on Daniel. Oi, ei mä visusin boosti, kun mä kuitenkin keskittyin tuohon teidän häräilyyn. No, kun munkin piti miettiä, että hetkinen, kumpi on toi meni vähän överiksi tää meidän. Se oli vähän haastavaa. Cookie Mountain. Mikä on teidän lempikeksi? Suklaakeksi. Mikä suklaakeksi? Oreo valkosuklaakeksi. Oreo valkosuklaa on aika hyvä. Se on ihan pahuksi hyvä. Mä en ole varmaan sanonut, että mä olisin maistanut sen. No niin, disen. Kyllä mä niinku perus Domino keksistäkin tykkään. Mäkin olin siis samassa Domino. Perus Dominot on hyviä, mutta kyllä mun mielestä Oreot on parempi. No siis, mä en tiedä, kun mä en ole hirveästi Oreoja. No siis Oreot on vähän niinku Domino-variaatio. Niin joo, mutta Oreot on tummempia kuin Dominot, huom. Et mä jotenkin sit... Mörkkar Erder Braa! Somee Turbo Brewster! Mut siis Dominot, no niinku siis sellanti just niinku sopivan rapeet, että sellanti siinä on niinku just sopivan makeet. Niin, ei ne ei oo semmosii ällömakeita. Ei niin, mut ne on sellasii, että niistä, ne on niinku kuitenkin just sopivan makeet. Ne on niinku melkein täydellisiä. Se on täydellinen keksi. Miten me päädyttiin kekseistä siihen, että Domino on täydellinen? Mut mikä Domino täyde on sun lempparisäke? Suklaa. Mut se keksikin on jo suklaata, niin ei se täytyy. Keksi on kaakao. No okei, okay, no mut silleen... Joo, I get your point though. Kyllä mä niinku ymmärrän tän. Mut kyllä siinä täytyy olla ainakin tuplasti mitä täydettä. Mitä niitä täytteitä on? Vaniljaa, sitten jotain näitä, jos on tuolla kesämaltti huomioon nää, niin mansikkaa, sitten jotain piparkakkujoulusin. Onks banaani? Banaanikin taitaa olla. Ootteko se muuten maistanut, vai ootte sinne mieltä, että pitää olla tuplasti täytettä, sehän on ihan fakta. Siis Dominossa on hyvä määrä täytettä. Mut kun siinä on olemassa niin tuplasti täytettä, mun mielestä ne on. Mä en oo varmaan maistanut. On, siis tuplasti täytettä, se on niin paljon parempi. Mä en oo nähnyt koskaan. Mutta eikö tossa vaiheessa niin sit se rupee pursua sieltä ulos, kun sä puraset sieltä? Ei. Se on semmos kiinteä töhnää, kato. Se fyllin dyllin siellä. Jos te ymmärsitte yhtään, mitä mä sanon. Onks niistä pelkästään vaniljaa sit? Vanilja suklaa ainakin. Okei. Mut siis mulla on ehkä minttu. Tai mansikka. Voi. Saattaa olla banaani. Mä en muista, mä en saa ollenkaan suuhun niin mieleen, mikä maku. Mä kertoin vähän sille. Joo, tässä on tämmönen ihana mintun vivahti. Mulla kävi nyt hiljaa. 6-5-5, mä en saa yhtään mistä. Sä oot voittanut jo. Niin on. Me are the victor, yeah. A winner is you. Säkö sä pystyt vielä siihen? Jos nimittäin matsi loppuu siihen, sulla on se. Se on meidän tavoite. Sä kävi kenttä. Royal Race. Oi kyllä! Mäkin ajattelin sitä. Kaikki ajatteli samaa. Nyt lähtee... Hyvä kenttä. Twist bro. Ootteks te nähnyt sen easter eggin, mikä siinä Nintendo 64 versiossa Royal Race vesto? Ei. Ettäkö pääsee sinne Peachin linnaan tutkimaan? Ei ku hetkone. Sinne ympäristöön. Mä oon ehkä hämärästi muista nähneeni semmosen jossain. Se olisikin ollut niiskis, jos olisi tää HD-juttu. Jee. Mutta ei. Eli te siis justiinsa tunnustitte, että et ole kattonut mun Q&A-videota Mario 64. Se on kyllä hyvä, että sä näin sitä, koska mä siellä kehusin Assassin's Creed Unity. Sä olisit muuten spämmännyt mun. Mä olisin muuten varmaan spämminnyt sen niinku Why This Game Sucks. Siis haluatko sä tietää, mitä mä sanoin siinä? No kerro. Mä sanoin, että mun mielestä AC Unity on parempi kuin AC 2. Darmio ei kannata mitään Assassin's Creedin. Excuse the fuck me? Haluatko sä niinku kertoa nyt, että miksi tää on näin? Miksi sun mielestä se on parempi kuin AC2? No siis mun mielestä Brotherhood on paras. Sen mä myönnän. Brotherhood on ihan törkeä. Se on tosi paljon parempi mun mielestä kuin kakkonen. Siis kakkonen, totta kai kakkonen paransi ykkösestä ihan jäätävästi. Mutta nykypäivänä
AC2 ei ole ihmeinen mun mielestä. Koska sinä viimeksi pelasit kakkosen? Pelasin sen, olisinko pelannut sen Ratorun jälkeen vai ennen, en mä muista. Mutta kuitenkin ennen Black Flagia. Mm. Et kuitenkin niinku aika nykyaikana. Mutta AC2:ssa niinku, sä niinku meet siinä eri paikkoihin ja niinku, sulla on se niinku koko... Niinku, niin, mutta tota... Se mikä on... se teema on sulla siinä, se semmonen keski... Eiku siis renesanssiaikainen. Mm. Se on niin mielenkiintoinen mun mielestä. Mut mun mielestä Labradorilla tekee niin paljon asiat paremmin kuin kakkonen. Mut siis sinne renesanssin se niinku Assassin's Creed aikakaus sopii niin hyvin vielä. Kun silleen tossa Unitissa se niinku tuntuu silleen niinku, että onko se niinku enää aitoa silleen. Tiedätkö, niinku, että niinku assassinit ei silleen välttämättä enää sovi siihen aikakauteen. No. Välttämättä niin hyvin. Kun silleen just tommonen niinku renesanssiaika, missä ei niinku, niinku välttämättä tiedetty vielä kaikki niin salaisuuksia ihmisistä tommosista, niin tommoset salaiset järjestöt ja just tommosta niinku assassinointia, niin se oli niinku paljon yleisempää ja semmoista mystisempää. Niin. Mun mielestä se aikakausi on Assassin's Creed niinku ihan huippuhieno ja hyvä. Mut siis pelimekaanisesti toi Ace Unity teki semmosia asioita sarjaan, mitä kakkonen teki silloin. Että se Unity teki niinku freerunin alaspäin, mikä on tosi niinku paljon sulavampaa tuo liikkumiseen. Sitten kans niinku Assassinin tehtävät, se miten niinku siinä on jonkun valinnanvaraus muuta, niin se uudisti niitä ja teki niistä tosi paljon mielenkiintoisempaa, että se on vaan sitä, että sä meet niinku piikittämään jotain ja sit se on, että jee, mä sain nyt murhattu jonkun pahiksen ja tämmöstä. Mutta sellainen tykkä siitä, sit tuli niin murhamysteeri, mistä on kivoa silloin tehtävä sun muuta. Niin, mä oon niinku tykännyt siitä nykypäivänä enemmän kuin AC2:sta, mut kakkonen silti teki Assassin's Creed, tai niinku ilman kakkosta ei varmaan olisi Unitykaan. Ja myös, voiko niinku olla Eziota parempaa niinku päähenkilöä? Ei, siis niinku päähenkilö on niinku Ezion paras. Yksilitteinen. Mut siinä Unitissakin se Arno, niin se oli vähän niinku Eziosta, tai siinä alussa se oli vähän niinku Ezio, mutta kun siis tuli Assassin, niin sit tuli ihan semmonen tarvimpana kontinua, please, yes, näin. No mä en oo Unitia pelannut, niin mä en pysty vetämään niinku ihan konkreettisia mielipiteitä, mut... Siis mut ei kakkonen mun mielestä niinku huonoimmasta ei, päästä. Ei tietenkään. Ykkönen on huono. Siis mä sanoisin, että paras Brotherhood sit ois Unity, jos tois kakkonen. Ja sit sen jälkeen menee jotain vähän... Huonoin on ykkönen ja kolmonen ja... Black Flag, kolmonen... Onko sun mielestä Black Flag parempi kuin kolmonen? Oh. Okei. Okay. Mut kolmonen on silti parempi, mitä sä sanot, et sä. Kolmonen on huonoin. Ei oo. On kyllä. Ykkönen on huono. Ykkönen on kyllä huonoin. Sitten ei pääse edes niinku taistelemaan. Ykkösessä on vähiten sisältöä, mut... Mm. Siis ykkönen on ihan sysi huono. Mut siis ykkösessä ei oo mitään kaki. Hyvää. Siis sano, mikä se ykkösessä on hyvä? Kans sano, yksi on hyvä positiivinen asia, että ykköspelistä kuuntelee hinnalla. Tässä no se sijoittuu kans ihan mielenkiintoiseen aikaan sekin. Se on niin huonosti. Mä tiedän, se ei oo paras argumentti, mut... Joo, tää on vähän niinku Far Cry. Mut kieltämättä mä en myöskään niinku enää ihan... muista ykkösestä hirveästi. No siis niin vaan sanoin, että tappaa 9 henkilöstä tosi. Se oli tosi surullinen peli. Mut siis mä sanoisin, että niinku Revelations on parempi ykkönen mitä ykkönen, koska Revelations... Ei kun niin, Revelationskin peli. Revelationsissa se altaarin tarina on paljon parempi kuin ykkösen altaarin tarina, mikä on tosi outoa, koska Revelationsissa oli periaatteessa niinku sivuhahmo siinä ja ykköspäähahmo, mut silti se Revelations tarina sit ykkösestä on parempi kuin se ykkösen tarina ykkösestä. Mut ykkönen huonon, Revelations tosiks huonon. Really? Joo. Mä pistäisin niinku... kolmonen, ykkönen, sit Revelations. Wow, kolmonen ei oo huono. Siis, mikä oli kolmosen huono? Muuta kuin se Connorin huonous. No siis mun mielestä kolmosessa vaan on... Koska kolmosenkin se... Story on aika lailla samanlainen, niinku sä meet tappaa niitä tyyppejä vaan. Sulla on niinku sulla on se yksi linnoitus, tai siis jokaisella on se oma joku linnoitus. Sä meet sinne, stäbäät sen, sit se on siinä, ja sit Connori on taas niinku... Connori on vaan silleen niinku kostonhimoinen, sillä ei oo niinku mitään muuta motiivia. Se on mun mielestä tosi tylsä tarina. Et siitä ei saa mitään niinku
irti. Kun maailman kostohimoisin ihminen sanoi, että se ei tykkää kostamisesta. Mm. Mä tykkäsin kolmasta noin, koska Amerikka on mun mielestä kiinnostavaa. Ja varsinkin toi Amerikan sisällissota on kiinnostavaa aika. Mutta silleen sopiks assassinit siihenkään aikaan? Ei persikka! Siis periaatteessa voisi sanoa, että niinku, et Illuminati kai sopisi tähän aikaan. Illuminati ehkä saattaa olla olemassa tai ei saattaa olla olemassa, mutta niinku silti. Assassinit on vähän niinku Illuminati. Mun mielestä siis mä tykkäsin sikana, jos Assassin's Creed menisi vähän niinku silleen ajasta taaksepäin. Joo, niin mäkin, se olisi siistiä. Et mentäis johonkin antiikin Kreikkaan. Feudal Japani. Joo. Se olisi siistiä. Se olisi muuten tosi, hei, himputi hyvä idea. Siis tosi hyvä veto. Goodbye. Kyllä. Kun nyt me vaan mennään niinku ajassa eteenpäin. Kohta me ollaan niinku silleen jossain avaruusajassa ja sit me vieläkin puukotetaan ihmisiä. Venäjän vallankumoukset olisi siistiä. No, ei voisi olla ihan siistiä. Siinä saattais tulla Suomi juttuakin. Hmm. Suomen talvisota. Siellä on joku assassini vetämässä puukottamassa jotain mannerheimiä. Se nimi olisi Jorma Himonen. Joo, assassin Jorma. Joo, mutta sitten kun DLC:nä voisi pelata sillä, mikä se meidän Suomen se superampuja. Niin, se superampuja. Niin. Joo, se niin. Kun hieno. Oh my god, Ubisoft make it happen. Sitten se on joku Red Lynxin tekemä, niin kuin Red Lynx Ubisoftin. Oi niin, siellä E3 siis. Hei, puhutaan E3:sta vielä podcastissa, mutta sano vaan. Joo, kun siellä oli se Red Lynxi, se uusi peli, se oli niin läppä. Se oli ihan hauska. Mua nauratti se peli vaan. Se nauratti kyllä. Siinä on hyvä traileri. Se oli hyvä traileri, mä en niinku... Mä vaan näin itteeni pelaamaan. I am Antti Ilvesua, the director of Red Trials and the president of Finland. Niin mä mietin siinä kohta, että oliko se ihan legit vai tieskö se, että se puhuu ihan... Karse tai. Kyllä se tietää varmaan, se puhuu niin kuin aina tolleen, se ei pysty puhumaan parempaa. Siis se oli niin loistava, kun ne tuli ihan pomoina sinne halliin ja sinne hiupsotti kaikkien tyyppien päät tolleen. Tuli sinne niin hyvä. Ai se yksi tyyppi sulla, mitä kettua sä teit mun tukalle? Se oli niin vihaisen näköisen pukumies ja toinen tuli sillä hei höpö höpö. Se oli hieno. Kannattaa katsoa, se oli tosi hauska kohta. Ja ihan hieno traileri. Hyvä Suomi, kannattaa tehdä lisää pelejä. Suomessa on potentiaali. Tuun luultavasti ostamaan senkin pelin sitten jossain vaiheessa, kun olen päässyt fyysinenkin läpi. Joo, mä ostan varmaan Humble Bundlessin sitten. Okei, okay, jos sitä tulee. Mä en tiedä, onko noita retelykisen triassa ei tule missään Humble Bundlessa koskaan. Nyt semmoinen voi tulla sitten. On se mun mielestä se... HD. Mikä se, se sitä edelleen se, missä oli se Gold Edition. Niin. Miksi se mäkään muuta se just? Trials Evolution. Just se. Se on tullut mun mielestä yhdessä Bundlessa. Superbundle. Oi, bugi! Niin, on juuri sanomassa kanssa, että palataanko Mario Kartin. Ollaan tässä varmaan 20 minuuttia puhuttu Assassin's Creedin. Oh, no, kun tää on tärkeä puheenaihe. Niin on, mut... Niin. Ei Assassin's Creedin kiinnosta ketään. Mitä te muuten tykkäätte näistä Mario Kartin näistä yksikierroksista radoista? Ui, perkele, se voi lähteä. Anteeksi, kerro. Haluaisitteko te, että näitä yksikierroksisia ratoja olisi enemmän vai onks... Vihaatteko näitä vai mitä te tykkäätte näistä yksikierroksista? Mun mielestä niin mä tykkään näistä yksikierroksista kentistä, mutta mun mielestä niissä pitäisi olla enemmän variointia. Että siellä voisi olla just niin kuin aamu, ilta, lumisade, räntäsade, niin se pysyisi mielekkäänä pidempään. Joo siis oh my god, te ette tiedä, mutta toi noin katsojat varmaan tietää, niin toi yksikierroksisena samalla tyylillä tehty kuin superkirkuitin toi, mikä se oli... Se kenttä, missä oli dynaaminen vuorokauden vaihtelu. Niin. Olisi ihan jätävänä. Joo, mä siis, se niin olisi siisti. Yksi kenttä, dynaaminen vuorokauden ajan vaihtelu, vaikka joku sää sinne, niin että siellä olisi aika randomi sää, tuokaa sää niin tähän näin Mario Kartti, olisi ollut tosi sitten kiva. Sitten olisi niin Gran Turismo Mario Kart. No ei, mutta siis niin kuin sellaisia tosi hazardeja säitä, että vaikka joku tornado keskellä sinne, niin jos siihen osuu... Sitten taas motorstormi, apokalypse. Joo, mutta siis niin kuin me halutaan vesisade, lumisade, joilla pilaa meidän ideoita, salamat, niin kuin lentävät tuodit, räjähtävät koopat, kaikki mahdolliset sääilmiöt, mitä vaan siellä sataisi koopia tai jotain ihan hazardia tänne it's näin. It's raining toads! Niin silleen, mäkin vihaan niitä satavia toadeja. It's raining toads! Kyllä. Yeah, yeah, sit siinä olisi biisimään remiksi siitä. Lini! It's raining toads! Ei mun siellä toimi saata. Mut se on kiva, Mario Kart 7. Mun mielestä kans niinku, jos tekis tämmösiä niinku yksikierroksisia, niin voisi olla silleen, että on tavallaan sä valitset niinku jostain kahdesta tai kolmesta eri niinku tavallaan reitistä, että siitä tulee niinku, siis tulisi niinku eri mappeja käytännössä, mitä sä valitset. Ja sit voisi olla tosi hienoa, että
tehdä semmoisen jutun, että vaikka se niin kuin yksi kenttä, kun tämä loppuu tänne, näin kun tultiin tänne alas, niin sitä lumi vaihtuukin johonkin metsämaille, joka mentäisi täältä niin kuin DK Jungleen tai johonkin, että niin kuin se olisi semmoinen tarina sieltä. Semmoinen tavallaan Mario Kart-universumin rata. Juu, just semmoinen, just tämmöinen. Vuori, sit sä menet DK Jungleen, sit sä menet jonnekin Koopa Troppa Beachille. Juu, just näin, sä luit mun ajatukset, se olisi ihan loistavaa, siis se olisi ihan järvä. Okei, mietkää, sit tää alkaa just niinku lentokoneessa tiputautua, että siinä on semmoinen lentosegmentti alussa. Joo. Siis sä niin lasket, että siinä on just silleen vuoren päivä. Cloud Top Cruises, sieltä hypätään niinku laivaan ja tullaan sieltä alas. Semmoinen, niin kuin te ette varmaan taas tiedä, mutta tuosta Mario Kart 7:ssä toi Wuhu Mountain Loop, se loppuhyppy, mikä se hyppää niin kuin vuoret alas, liidät tota, niin kuin rannalle, niin semmoinen lento, just semmoinen lentosegmentti, mikä ei kestä tämän monta minuuttia. Mutta siis Mario Kart Universum olisi niin tai hieno. Monta minuuttia. Niin. Ja sitten sinne semmoitti, että sinne olisi vaikka joku dynaaminen vuorokauden vaihtelu, niin se näyttäisi niin erilaiselta joka kerta. Se on se Cloud Top Cruise, että laskeudut ukkospilven läpi. Se niin kuin saada, että sä pääset niin kuin se ukkospivellä läpi tuota aurinkoista. Joo, tämän. Ei vitsi. Siis toi ajatukset, me ollaan vedetty ehkä... Mulla tuli kylmät verran tässä. Mario Kart NX, make it happen. Se oli ehkä historian paras Mario Kart-ehdotus, mitä meidän suusta on tullut. Would buy, would love. Toivottavasti niin, että kuuntelee tämän meidän. Niin. Ja sitten kanssa just sit kans niinku siihen saman pelin niinku niitä yksi kierroksia, mistä on niinku eri reittejä. Joo. Ja sitten niinku samanlaiset yli kuin tämä Animal Crossing rata, että se niinku randomisti tulee se vuorokauden aika, niin randomisti tulee sitten se reitti, mitä sieltä mennään. Tai just teki, mikä Excite Bikeissa se muuttuu se layout, niin niinku teknologisesti pystyisi nyt joku tekemään, koska sitä on periaatteessa vähän tehty. Sitä randomisti. Ja sitten miettikää sitä, kun Nintendolla kuitenkin on olemassa se teknologia siihen, tai tulee olemaan se suoritustehokin vielä, kun tulee uusi konsoli ja kaikki tehot lisääntyy. Tehokkaan pitäis kuin Xbox One S. Ehkä. Pitäis olla, jos se ei ole, niin sit se on kyllä taas ihan... Sinä ampuu taas itse. Niin, silleen perhana me yritettiin taas niin kovaa. Joo, sit siihen tulee joku ihan uusi Tetra Quartzi Omega -ohjaaja, mitä tulee ainakin 5 siihen, ja niitä ei sovi kuin 1, koska se ei jaksa pyörittää enempää. Mutta ei tuo ainakaan Gamepad, ainakaan mitä Zelda demo on katsoa, koska siinä Wii U Gamepadissa ei näy siinä Zelda demos yhtään mitään. Että sitä ei sit välttämättä niin kuin NX:ssä ole mitään näyttöohjelta, koska se peli ei tule näyttöohjelta. Mutta Breath of the Wild oli menestynein E3. Peli. Eniten puhutuin ainakin. Oletteko nähnyt sen videon, kun mä katsoisin jostain, en muista, onko se Ninegagista vai mistä, kun niinku messuvet aukeaa ja niinku, kun nyt oli eka kerta se, kun niinku, kuka tahansa pääsee sinne E3, niin kummonen ryysys ja juoksu niinku ihmisillä oli sitä Zeldaa pelaamaan. Ei mä en se oli ihan jäätävä, se tuli niinku hirveen vuorinti ihmisiä, kaikki juoksee sinne, niinku työntyy toistensa läpi sinne niinku Nintendo-alueelle, että se on niinku siis... People love Zelda! Mut sit Zelda oli kuulemma toteutettu tosi hienosti, mä luin joltain blogailta vai ketä mies se olikaan, niin että se oli semmonen pieni huone, minne sun piti jonottaa ja sit sinne aukesi semmonen, oli koristellut sen tosi täyteen ja se oli ihan jäätävä hieno näköinen se paikkakin, missä ne esitteli niin sitä se, peliä. Se niinku näkyis noista Treehouse Life. Niin, jos sen katto, joo. Mä en sitä kattonut, mutta mä katsoin niitä kuvia sieltä jälkeenpäin. Joo, siinä oli semmonen niinku hieno guard post ja joo, just semmosia soihtuja. Se, ja se kun jonotettiin sinne ja päästiin sisään, mutta se oli niinku wow. Sitten siellä oli pata, missä ruokaa keittos. Sinne väliin hyppis sinne. Mä olin kolmas. Hienoa. Darmio, please. Ootteko te koskaan päässyt yli 6. ei, sijaan? Ei. Tarviiks meitä? Ei tarviiks meitä. Why you ei, mä olin 4. Mä voitin... Joo, mä oon 4, hei. Mulla on mun pakko vaistaa 3. mulle. Tää on muuten yllättävän tiukka, sillä ei toikaan arderit ole kuin niinku 30 pisteen päässä. Ellei sitten on niinku ne kaikki HC-ajat on jossain niinku eri servussa. Niin. Ja sitten lopussa näkyy silleen, että niillä on niinku jotain 250 pistettä. Niinpä. Tai sekin voi 300. Olla. 382. TikTok-klokki! Mäkin olin siellä ollut sinne. No, teillä on, teillä on 30 mahissaan. Se riittää. I believe in the clocks! Yes! I believe in the clocks. Revi siitä. Kellovoimaa. Läpitää Saxonia vähän. Mennäänkö vähän... Teillä on tosi hikiset kädet. Et sä voi tuntea housun läpi. No kyllä sen tuntee, kun sun kädet on niin kuuma. Mulla ei ole no se on kuuma, mutta se, no on se kyllä hikinenkin. Mut. Niin kistäks. Mut ei välttämättä ole hikinen, jos on kuuma. Hei, sulla on hieno mies, punakypäräinen ja hattu häbää, sulla on hieno Falcon mobiili. Tuli hikisistä käsistä mieleen, että tota... Mikä asiasilta tää on? Tää ei ole pervokysymys, mikä... Aa, ei vai? Okei, okei, fire away. Mut siis vanhojen tanssissa, oliks teidän kädet kylmät vai hikiset?
Jos teet jännittää, niin... Mulla oli käsineet, niin ei. Mullakin vissi oli käsineet. Niin, mutta se kun te harjoittelitte, jännittikö teet niin sellat, että onko teillä... Kyllä mun silloin oli hikissä. Siis kyllä mun kädet hikoo koko ajan, ihan sama. Et mun tarvii pitää, kun niitä niinku, kädet vastakkain näin, niin ne hikoo. Ihan sama, mikä niinku, vuorokauden aikataan. Siis mulla on hikoo kädet, mutta silloin kun mä oon jännittänyt, niin ne on kylmä. Anteeks mä repesin Saxonin reaktiolle. Toi sai torven. Ihan sama. Tullakin on torvet ollut ihan karkun. Mä en tiedä, onko käytännössä jo mitään. Nyt sataa kuolemaa. Ei! Tuli kuolemaan, sä etes nähneen, mä tulin sieltä takaa. Näetkö sä tätä bullshitia, mitä mulle käy? Mä niin kuin 4 asiaa osuu, mutta samaa. Mä katsoin yksiksen ruudun. Tän takia me ei voida päästä niinku pitemmälle kuin 6. jaksi. Tai sit kerran 4. Niin. Me otetaan vaan paskaa niskaa, eikä jaeta sitä kenellekään. Niin kaikki muut niinku saa pelata niinku semmoista mukavaa peliä, niin me otetaan kaikki se paska meidän niskaan. Niin, että te voisitte nauttia niin tästä pelistä, että antakaapa iso peukku Säkölle ja Darmiolle. Sulla on hyvä, että niinku näet niinku ukkoseurattia niitä. I'm proud of you. Meidän ei tarvi nauttia tästä pelistä. Me ei ole tarvitse. Kato, haluatko meidän tästä oikkaan? Ei, melkein pääsi siihen. Mä katsoisin karttaa, siksi mä tippisin rotkoon. Oho, sä tippus 18. Oho. Sulla on mahdollisuus voittaa. Niin onkin. Mä tuun tekee sen. Joo, mä tiedän. Nauru kruudas kaikki. Joo, kyllä me kaikki tiedetään, miten tässä tulee käymään. Eiköhän se ole ihan selvä. Crazy rate. Oh yes, Alma, fuck you, ei toimi muuhun. Siis mä olin käyttämässä mä olin odottanut mun tähden käyttöä, sä että teidän tähti vähän kuluisi enemmän, mutta sitten tuli tuossa Alma, veti mun vie mun tähden pois. In your fucking face. Esimerkiksi olet sijoittanut. Sen sä saat, kun sä odotat. Hei, mitä te olitte muuten mieltä siihen, niin että toi salamat toimisi niinku quick time eventti, että ne vois vielä väistää? Ei. Miksei? Se on sama kuin Margaret Wien Bow-blokki, että sit kun se osaa väistää, niin sillä esimerkiksi ei mitään käyttöä, niin se kaikki osaa väistää sen. Niin käytä, siitä tulee ihan turha itemi siinä kohtaa. Niin, mutta silleen vaikka, että se olisi niinku ihan täys munkki, että se arpoo tai jotain semmoista. Mitä järkeä siitä, jos se arpoo? Niin miksei se sitten vaan aina osuisi? Kun jotenkin se tuntuu niin... Mutta jos se olisi aina randomi, niin mistä sä ikinä voisit sitten saada sen oikein? Tai silleen, että se niinku salama osuisi vaikka ensimmäisellä 3 pelaajalta jotain tämmöistä bullshittia. Eikö sekin olisi ihan hauska? No, mutta siis tuossa tuo kuitenkin tasapainottaa sellainen, että... Siis joo, se tasapainottaa kaikkiin, kyllä mä sen ymmärrän, ja varsinkin viimeisiä sijoja se auttaa. Osuuko salama kaikkiin vai vaan edessä oleviin? Kaikkiin. Okay. Mutta se, mitä huonomman sijalla on, niin sitä vähemmän on pieni. Mutta eihän salamaa voi saada kutos ja yläpuolella. No siis periaatteessa voi saada koska vaan, mutta niin tosi todennäköistä tai epätodennäköistä on, että saadaan ylempää. Koska mun mielestä niitä olisi myös siistiä, että niitä todennäköisyyksiä muutettaisiin. Joka sijalla voisi saada jo. Mario Kart 64 noita todennäköisyyksiä ei ollut, niin ihan hyvin voi ykkössijalla saada salaamaan. Voi saada ykkössijalla myös tähätiä ja kaikkea kivaa. Vähän hauska. Mun mielestä olisi tosi hienoa, jos semmoinen tulisi takaisin, koska mä itse tykkään tommosesta. Siis se ykkösenä voi saada sinisen kyllä. Niin, tai vaikka pullepilin tai jotain. Niin ihan täyttä kuraa. Niitä antaa uusi. En mä nyt ihan hirveästi. Eikö me silloin kerran testata, mitä siinä tapahtuu, jos ykkös siellä on niin siinen kilpäisen käyttää? Joo. Niin sit se osuu ittees. Joo, ainakin Marka Fish on monta kertaa käynyt sellainen. Tai niin sellainen niin on saanut, että, niin kuin, että on ollut yli 5 pelaajaa yhdessä sumpussa. Sitten saa siinä vitosena sinisen kilveen ja sit siitä tulee jollain boost, eli just menee ykköseksi se lampuuseen. Ja sit käyttää sen. Niin, sellainen on käynyt. Tankku, miksi sä menet väärää puolta, sä et pääse sitä oikkariin nyt vetää? Ei mun tarvi. Tarvi on HC, se ei tarvi oikkareita. Mä en tarvi oikkareita, että mä voin voittaa. Kukas Finmaxi? Finmaxi voi käyttää noin boostit pois ja mä voin tähdätä sitä päin ja Finmax kuolee. Pok, sinne meni. Hehe! Siinä meni mun josi kaveri. Josi! Kiitos. Säkö siinä meni? Joo. Oren. Pystytkö sä puhumaan pitkiä lauseita? En. Mä pystyn tekemään vaan ton josin. Mä pystyn tekemään mitään muuta. Mä oon koittanut, mutta se ei veny. Se ei mene. Ne on vaan se kirjain yhdistelmä, mikä toimii. Koita. Kooma. Sano vaikka minä olen Yoshi. Minä olen Yoshi. Se ei mene. Se ei mene. Ei mun tiedä, tähti käyttämät, kun on Yoshi saanut. Se ei mene. Mun tiedä, tähti käyttämättä. Mut sit niinku se on Yoshi. Se tulee, mutta mikä muu ei tuu. Mä en tiedä. Paska. Mä hävisin vaikka quickbotsia ton takia.
Oli sen verran häiritsevä. Se on mun niinku ainut lahja. Siis pystytkö sä sanomaan yksittäisiä sanoja tuolla äänellä? En! Mä pystyn sanomaan vaan Yoshi. Siis miten ihme sun äänihoito oikein menee? Niinku ainoastaan taipuu Yoshiin sanaan menemään tohon ääneen. Oota, mä koitan sanoa vaikka lasi. Lasi! Ei kun se vähän tulee. Jos se loppuu silleen samaan niinku sointuu kuin niinku Yoshi, sit se voi toimia. Sano käsi! Käsi! Ei se ihan tuu silleen hyvin. Okay, isi. Mitä tää outo mennä, jos ei me oikko? Mitä ihmeestä? Eikö se oh my god, toi on ihan niinku uusi kenttä vaan. Niin mä oon hyvin häirintynyt tästä Danielin pelaamista, kun sille, mä en oo nähnyt tota niinku pätkää tosta mapista arvoa niinku vuoteen. Miten tota, koita sano minä, jos sä aloittaa pohjaa jää? Minä. Ei se tuu, se ei tuu. Se tulee matalampana, se ei tuu niin korkeen. Oi joo. Tosi outo, miten sä pystyt. Tai miten toi toimii ylipäätänsäkin. Yoshi! Se on pelkästään Yoshi. Mä halusin saada sitä barium kaasua, että sä saisit niinku äänestäis matalampaa, kun se normaalisti joo joo täysin tulee. Kyllä aika matala, kun se on matala, joo. Kyllä se on edistä. Mut sit on tulee tosi creepy. Ei ole. Se kuulostaa vähän semmoset vähän pedofiilista, jos vetää oikein matalaa. Jolle, hei, lähetäis pelaamaan. Mä en koskaan kuullut säkään sanomaan niin noin matalalla äänellä yhtään mitään. Etkö? Kuulostaako se hassulta? Kuulostaa. No voiko mä jatkaa tämmötti sitten? Jatketaan näin. Te voitte tehdä mun intron näihin Nintendo Special Nintendo Valittajan Nintendo Valittajan viiden. Kyllä tää on kuitenkin ääni, mennään aika matalaa. Sano säkö Nintendo Special? 5000 spesiaali Nintendo fanittaja. Nintendo fanittaja 5000 spesiaali. Feet, sökö. Me soitetaan pelkkää jatsia. Bassoa. Jatsi basso. Nice. Nice. You are awesome. Thank you. Sun Yoshi niinku tukeutui johonkin ja kuoli hyvin aggressiivisesti. Mä en saa niinku niin korkeat. Kyllä se sullakin tulee ihan okosta. Ihan ok, parempi kuin mulla. Mä en pysty ollenkaan tekemään mitään. Mutta kyllä säkin saat sun äänen aika korkealle. Sama korkeasti, mutta en mä saa Yoshin ääntä tehtyä. Sä osaat tehdä vaan helmen valkean. Niin. Helmen valkean. Siis. Tulisitko silloin kanssani järvelle? Sulle sukeltaisin helmen valkean. Ette nyt rupes tekemään näitä kiusallisia lauluja. Hyvät ihmiset. Oi kuule, musta tuntuu, että niitä biisejä tulee vielä tulee tässä niinku hyvin. Hyvin usein otteeseen. Vastaisitko hellän suudelmaa? Noin. Yes. Ammu ne kilvet. Ammu ne kilvet. Ammu ne. Pum. Yks. Mä oon hyvä laulaja. Musta on ja opera laulaja. Ei, mihin se kolmas meni? Just pysyin raitella vielä. Tämä on muuten toistaiseksi vika kisa varmaan. Oh shit. Onks nyt mitä nauttia viime hetkistä vielä? Voi juukelis pukelis pojat. Juukelis pukelis. Tää on tosi sähkötä loppuun. Tällöin kun ajattelee, että tää on viimeinen kerta. Ja miksi sun piti tehdä tästä viimeinen? Miksi muuten just nyt viimeinen? Miksi niinku niin just nyt? Siis se sopii kato hyvin, kun 5000 tilaa spesiaalista viimeinen, kaikki spesiaalit on samassa. Oi oi. Mut mä en enää ensi lauantaina pysty tulemaan, että nindiskuppi. Sitä ei oo. Ei oo. Oo, ilkeä ihminen. No pakko se on käyttää. Ei, mutta vaan sanoin, että sä oot ilkeä ihminen. Mä sanoin, että se olisi niinku pakko se jättää. Olisitko ilkeä ihminen? Oi oi, toi salama tuli kyllä jollelläkin pahaan paikkaan. That's sad. Darmio, selosta tätä peliä niinku formulakisa selosta tähän konsanaan. Joo, hyvin alkaa. Ja sieltä tulee niiden fanittaja tähden kanssa, sieltä tulee kouheeseen kurviin, sieltä mennään tähden kanssa, sieltä tulee rampin yli ja sieltä tulee säkö ajaa siitä ensimmäiseen mutkaan ja tulee ajaa suoraan seinään! Mä luulen, että se loppuu, me rupeltiin ajaamiseen! Ooo, säkö keskittyy niin hermantuu, kun niiden fanittaja ajaa siitä ohi, siitä mennään yli ja rampin yli, siitä ajetaan tähden kanssa, mennään siitä rampin ensimmäiseen suoraan renkaaseen! Säkö tulee sieltä, niin mennään siihen ja kanssa hypätään ensimmäisestä rampista! Fuck yeah baby! Tuo toki niin puun takamorsi, jota paljon kiusallisempaa ja niinku ei noin fiiliksellä vedetty. No, tänään vedetään kaikki fiiliksellä. Niin. Tänään ei epäröidä missään. Tänään ei epäröidä missään. Katsokaa sen pullepili vihaisia sille. On se saat pullepili, fuck you man.
Voi, se on tiukka! Nyt tulee tiukka! Finaali! Finaali! Nyt se on ajotaito. Syvät ja viimeinen finaali, kun mutkaa sieltä niin disfanit tää ääneen sisämutkaan. Sä käyn on ulkomutkassa ja siinä on pahasti laatikko vaipuu eteen. Se oli hieno! Se oli hienosti, että ei voi mitään, ei voi ei, mitään. Siis mä olin sata varma, että mä tuun voittaa, koska sä oot kuitenkin niin paljon edessä. Se oli renkaan mittainen. Mitähän renkaan mittainen? Sattuu. Se oli sun viimeinen kisa Indiscopissa. Hävitsit mulle. Se loppu tää häviö. Mut se on monta partipeliä ja muutakin peliä. Ei oo kohteliasta tunkea sitä naamaa sitä siihen. Onks mä muuten nyt kun ajattelen niin muut pelejä kuin partipeli? Ei varmaan. Anna me hieno sun häviö vähän tän puskeen. Mitä on meillä Smash, ei se oo partipeli. No niin, niin, no totta. Ja Mario Kart Wii. No, sekä se ei oo partipeli. No, hei, miksi sä sanonut no, mitään? Viimeinen chanssi sanoo mitään. Ei sä miksi sä sinne oli! Herra Jumala. Hyvä, no onneksi meillä on kuitenkin video, niin mä vois videolla sanoa hyvästi. Te ette muistutti mulle myöhään. Mä olisin saanut sanoa vielä kerran, olisi voinut niin kuin, että thanks for racing ja thanks, this is my last race ja niitä sanoa ja mut ei se. This is a goodbye. Sieltä lähti joku pois, kun sä et sanonut sille mitään. Nyt siellä on yksi kompuutteri. We do what we must because we can. Taas tää kenttä, miksi me pelaa kaksi kertaa saman kentän? Sulla on chanssi nyt niinku redeemata itse. Vie meidän kissamobiili voittoon. Onko se Neko vai Nako vai mikä se on? Nekomobiili. Nekomobiili. Onko Neko japaniksi olisit kissa? Kyllä. Tää on mä en tiedä, tiedettä. Kun mä en oo kattonut Japania. Sä et oo kattonut Japania. Se on ihan hyvä. No en mäkään. Kauhean animerasistinen kommentti. Niin sille sä paljastit tosi hyvin niinku itsesi, mihin sä kuulut. Aika. Mistä oikeesti mun ääni edes tuli? Se oli niinku... Mä en ymmärrä mistä tuli. Mut niin. Mä en oo kattonut Japania. No siis muu. Mä oon niinku semmonen true story. Vanha ihminen, joka uskoo puhuvansa tai ymmärtää niin, sellaista. Sä yrität olla cool niinku nuorison niin. Keskellä. Siis tämä Japani on tosi hyvä sarja. Siis mä tykkään tästä Japanista, miten nämä hahmot on piirretty. Voi nyt persikan kukkakämmen mesi. Tämä Neko tässä Japanista on kyllä paras. Voi! Sä stomppasit sen! Oletko overkill, kun otitte boostilla vielä? Oli. Oli! Noin niinku power stomppaus. Mulla on muuten yks pulma. Kerro. Mihin mä sijoitan ton facecamin mun videolle? Naama. Tonne... Eikö se yleensä pistää jonkin kulmaa? No mutta se peittää pelikuvaa. No pff, näillä sitä ota facecamia. No pakko sen totta. No sit mä... Hei, viimeinen kierros alkaa viimeisestä kisasta. Ai, nyt mä tiedän. Sä voit tehdä erillisen videon, missä on pelkästään facecamia. Niin sit ihmiset voi niinku ottaa kaksi windowta. Ja sit pistää toisen sen facecamia, toisen toi pelikuva. Ja toisen, jos on kaksi monitori, niin toisen monitori. Yeah. Mut hei, nyt viimeinen kierros. Nyt viimeiset jäähyväiset. Darmiolla oli melkein mahdollisuus voittaa. Ei se vieti multa! Mitkä on nyt fiilikset viimeisen kierros? Ei, se on tästä kiinni, Tot sit hyvä itemin. Nyt bullet pilli, ja sit me voidaan. Nindiscapin viimeinen esine, mikä se on? Okei, ei! Ku nyt perkele! Te saatte ainakin paremmin sen kuin minä. Voi jumalauta! Voi paskaa! Nyt tää on jo sad. Sä et voi olla viimeinen. Älä oo viimeinen. Ei, oo viimeinen. En oo viimeinen. Ei. Mä oon jalunut. Sä pelastit niinku näin liki itse. Siis kauheet paska ykkössiä kahdelleks toisen. Mä oon kuudes. Mulla on nekemään se. Ei, 74! Ai perkele. Anteeksi. Mut siis... Toi vika kohta on niinku esimerkki meidän niinku kisoista. Niinku tämän, niin se menee aina niinku tuolle. Niin kuin in a nutshell. Kakkaa niskaan. Ei mitään arvoa. Se ei ole edes kiinteä. Tournament is now closed. Kiitos ja syvä kunnianosoitus Nindiscupille ja Nindiscupin pitäjälle. Sitten ranne suoraksi ohimolle tuohon vähän peukkupiiloon. Piste hyvin. Toi käsi kanssa noin. Ja sitten rannon suorassa hyvä ja
ei noin, vaan näin on se oikea armeija tervehtiminen. Kiitos. Kiitos. Kiitos katsojille, oli oikein mukavat kisat. Harmi, että se nyt loppuu, mutta meillä oli hauskaa, toivottavasti teilläkin oli hauskaa. Ja tämä oli viimeinen Mario Kart Ninnis Cup, mutta 5000 tilanne special silti jatkuu vielä monta päivää. Tulkaa mukaan huomenna, jos katsotaan heti julkaispäivänä. Jos ette katso heti julkaispäivänä, niin sitten seuraavassa varmaan tullut jo. Sitten tulee, niin lentää Kiinaan. Tämä on vasta alkua. Tämä on vasta pitkän illan alku. Yhden asian loppu on monen asian alku. Niin on. Kiitos katselijoille, tosi suuri kiitos osallistujille. Nähdään ensi kerralla. Hei hei. Hei hei. Hei, muka. Se ei sun pitää tehdä jatsikäs juttu. Jazz hands. Jazz hands, man. Jazz hands, pojo! Paksu, kun sä tehdä näitä juttuja. Tiedies. Ja sieltä tulee darmi. Ei, mutta me ei katsota sijoituksia ollenkaan. Kaikki oli kiksyä siitä lopettamiset. Että... Ja sijoitukset tulevat odota, tästä odota, näin. Odota. Pitäisi olla kappari päästä taas tänne. Odota. Älä pitsi. Okei, darmi on pala. Tervetuloa tähän uutislähetykseen. Nyt käydään pisteet läpi ja Ninjis Cupin viimeisen ja Grande Finalen voittaja on Elias tähti, mikä Epsilon tähti, IL, Niko 01 toiselle sijalle, NI plus plugi kolmannelle sijalle, Anderito, neljäs sija, onneksi olkoon tästä merkittävästä suorituksesta, Eetu hienosti, Jimmy, 169 pistet, fuck, 169 jeepa, pistet, Eetu, sä oot loistava. Ja sieltä tulee 6. Jimi 7.2 D.2 pilkkupuolimerkki Jugeboksi 98 Johannes Finn tähti Maksilainen Jolle Tipo Tilipoka. Sieltä tulee 5.06 Aatu Peetu Eemi 113 LI Krisseri Elias ja Digiboksi. Oh, Elias, sä olit yhden päässä. 20 osallistujaa. Ja pahoittelemme sitä, että mikki varmaan piikkasi aika pahasti tuossa, kun Darman on lähellä puhelin, mutta sitä pystyy sitten leikkaa liimaa kiveksi. näihin sanomiin. Näihin sanomiin ja tunnelmiin, kiitos, hei. Hei, hyvästi, hai. Sayonara. Emme nosta energiaa. Sayonarasta! Emme nosta energiaa juomaan. Yes, we need it, I need it. Yes. I need food. Mä en tarvitse.